meillä on Speak to Me-projektissa ensimmäistä kertaa käytössä tämmöinen MassApp-palvelu. Tämä palvelu on avattavissa älypuhelimelle QR-koodin kautta. Tämä koodi on luettavissa meidän julisteista tai flyereista tai sitten lehti-ilmoituksista löytyy. Koodin takaa löytyy tämmöinen mobiilipalvelu, josta pääsee tutustumaan meidän ennakkotunnelmiin. Sieltä löytyy esimerkiksi linkki meidän nettisivuille. Pääsee ostamaan linkin kautta liput. Siellä on erilaisia videoklippejä meidän harjoituksista, haastatteluja. Sieltä löytyy mainospätkää. Sitten siellä on tarjolla linkki Facebookiin meidän sivuille. YouTubeen, josta näitä videoita pystyy selailemaan koko historian ajalta. Lisäksi sieltä löytyy yhteystietolinkki J+ I-teatterin sivuille, jossa on muun muassa sitten mahdollisuus lähettää sähköpostia. Sieltä löytyy navigointipalveluita. Ja tätä kautta pääsee tutustumaan kaikkeen siihen, mitä me ollaan tähän mennessä saatu aikaiseksi. Palvelu on tavallaan verrattavissa siinä mielessä Pink Floydiin ja heidän tapansa tehdä asioita. Pink Floyd oli hyvin edistyksellinen bändi, käytti monenlaista tekniikkaa videoissa ja lavalla jo varhassa vaiheessa. Ja nyt vuonna 2013 me vuorostamme tuodaan jotain edistyksellistä ja tarjotaan teille uusi mobiilipalvelu.